Huomio kaikki maanrakentajat ja urakoitsijat. Marttiini Metallilla on ilo juhlistaa menestyksekästä 25-vuotista taivalta kaivinkoneiden varustevalmistajana. Juhlavuoden malliston ensimmäisenä lanseeraamme ylpeänä historiamme kaksi merkittävintä tuotetta, Marttiini Metallin alkuperäiset kauhankallistajat MT19 ja MT26. Nämä legendaariset mallit ovat monille konemiehille tuttuja ja luotettavia työkavereita, jotka ovat ansaitusti saaneet kiitosta vankkumattomasta luotettavuudestaan ja kestävyydestään. Nyt on kuitenkin aika unohtaa tavanomainen. Juhlavuoden mallisto ei ole pelkkä uusintapainos alkuperäisistä malleista, vaan rajoitettu erikoissarja, joka on varustettu ainutlaatuisilla ominaisuuksilla. Läjää paitsi tästä harvinaisesta tilaisuudesta, osallistu verkkosivullamme Marttiini Metal Juhlavuoden 2025 MRT-erikoismallistoon julkaisuun 25. helmikuuta. Toimi nopeasti, erikoismalleja on saatavilla vain rajoitettu erä,